Tervetuloa mukaan Nürburgringille kauden 14 Formula 3 eurosarjan starttiin. Kyseessä on siis viikonlopun toinen kilpailu. Eilen ajettiin ensimmäinen startti tässä sarjassa täällä Nürburgringillä. Ja silloinhan voittoon ajoi Nico Hülkenberg. Sebastian Byhme oli toinen, Eduardo Bicoppo kolmas, James Jakes neljäs, Romain Grosjean viides, Maximilian Götz kuudes, Dani Klos seitsemäs ja Harald Schlegelmilch kahdeksas. Tämä tarkoittaa sitä, että tämän päivän kilpailuun nämä kahdeksan kuljettajaa starttaavat käännetyssä järjestyksessä. Ja näin ollen paalupaikalla elämänsä ensimmäisen kerran on Harald Schlegelmi, joka on muuten latvialaiskuljettaja. Keli on kolea, vain 14,9 astetta ja ratakin 17 asteena, vaikka joku siellä tuntuu pelkkä teepaita päällä olevan valmiina. Näin lämmittelykierros on saatu päätökseen ja lähtöön on aikaa pieni hetki. Keltainen dallara on Harald Schlegelmilchin. Hän on siis paalupaikan kuljettaja. Nico Hülkenberg on ruudussa kahdeksan, eli eilinen voittaja. Käännetty kahdeksan kärki tuossa noin ja sitten loput on eilisen tulosluettelon mukaisessa järjestyksessä. Schlegelmilchin vieressä siis Dani Klos ja sitten Volkswagen kuljettaja Maximilian Götz, eli folkkarikoneinen, tuo valkoinen autokuvaruudun oikeassa reunassa. Ja valot sammuvat, lähtö tapahtuu. Ampautuuko Schlegelmilch 40 minuuttia, kumpi aikaisemmin tulee täyteen. Ja paalulta startannut Schlegelmilch on edelleen kilpailun johdossa, tosin vain hetken 0,2 sekunnin erolla. Se on niin pieni, että sitä ei voi edes johdoksi sanoa. Onko nyt niin, että laiskuljettaja, eli täällä on myös Baltian maiden edustajia, mikä on positiivinen asia formulakia, vai osaako? Nyt taitaa, ei ajautunut vielä niin pitkälle, että tosin reilu sekunti, jos sitä nyt voi eroksi sanoa. Kun näin pitkällä putkella otettua kuvaa katsoo, niin näyttää siltä, että tämä on aivan tiiviissä tuntumassa, mutta kyllä siinä pieni ero. Nyt tässä vaiheessa jotain riskejä. Siinä ryhmä neljän kärki, joka yrittää karata. Sitten tulee Klos ja Burman. Tässä näin. Aika tiiviissä nipussa pysytään edelleen siinä. Götz 9. Ja nyt on muistettava, koska tämä on tämän toisen päivän kilpa. Siellä Hülkenberg yrittää niin äärettömän vähän. Eli tässä erässä voittaja saa yhden pisteen enemmän. Jollain se oikealla puolella, niin otetaanpa se selville seuraavaan lähetykseen. Ja Götz 9. 10. on Verneux, eli ranskalaiskuljettaja. Kilpailusta on nyt siirrytty taas kelloa minuuttia 50 sekuntia. Ja katsotaanpa tilanne, kun seuraavan kerran ylitetään maalilinja, jolloin takana on 11 kierrosta. On ajettu 11 kierrosta, on se, että Schlegelmilch johtaa, Grosjean toisena, Byhme kolmantena, Hülkenberg neljäntenä, Klos viidentenä, Burman kuudentena, Jake seitsemäntenä ja van der Sande kahdeksantena. Jaanin ulos radalta. Siinä on tilanne, jossa tuomaristo aivan varmasti puuttuu Schlegelmilchin ajoon. Noin ei saa estää ohi, niin silloin täytyy myös hyväksyä selkeät taistelutilanteet. Ja ehkä tuo Schlegelmilchin ajotyyli on vain taistelevaa. Siinä kyllä tosiaan käy Jakes tiukkaa taistelua van der Sanden kanssa. Hän ajaa ranskalaisessa ASM Formula 3-tiimissä, eli ranskalaistiimi, joka on hallinnut aika hyvin tätä sarjaa. Schlegelmilch on HS Technik, saksalaistiimi, jonka kuljettaja, jonka kalustolla hän ajaa. Nämä autothan ovat vuosimalliltaan 07, 06 tai 05. Ihmettelen huimasti, jos käy niin, että Schlegelmilch pystyy pitämään Grosjeanin takanaan. Ja kyllähän se on noteeraamisen paikka. Vajaa 15 minuuttia kauden 14 osakilpailua jäljellä. Jos etenee, kyllä siinä käydään henkien taistelua. Grosjean tietää, että tässä 24 pistettä ja Byhmillä on 69 pistettä.
ennen tätä starttia. Kobayashilla 41, Hylkenberg 40, Jakes 37 ja Mailleux 27. Schlegelmilch, joka johtaa kilpailua, hänellä on kaksi sarjakaveri, pystyy painamaan viimeisillä hetkillä ohi, kun Schlegelmilchillä alkaa hermot käydä tiukoille, kun matkaa on enää muutama pari kierrosta maaliin. Siinä alkaa jännitys nousta niin ja sieltä tullaan. Ja näin käy, että Schlegelmilch ottaa voiton. Grosjean toinen, Byymi kolmas ja Hülkenberg neljäs. En olisi ihan heti kilpailun alussa sitä uskonut. Kloss ja Burman vielä ovat pistemiehiä. Ja sitten Jakes, Van der Zande ja Götz. Eli tässä kärki ei juurikaan olisi osattu odottaa tällaista sijoitusta, mutta näin se vaan on. Ja hän on Roosbergilla, joka vuoden kuluttua täyttää 60, mutta tämä kaveri on täyttää vasta 20 joulukuun 6. päivä. Hänellä ei ole mitään merkittäviä saavutuksia urallaan. Hän ajoi kartingia vuodesta 1997 vuoteen 2003. Skandinavian Formula Renault-sarjassa hän oli vuonna 2004. Ajoi vuonna 2005 Formula BMW:n Saksan sarjaa ilman merkittäviä sijoituksia. Viime vuonna hän ajoi Formula 3:n kappia. Eli se on tuo Saksan oma sarja, se ei ole tämä Eurosarja. Ja siinä hän sijoittui kolmanneksi. Komean näköinen taulukko, kun katsoo ketä, kuinka kokeneita kuljettajia on hänen takanaan. Tuollainen pieni härskius ja rohkeus, joka hänellä oli tuossa peittelyssä, varmasti voi olla hyväkin asia sitten, kun uraa jatketaan eteenpäin, sillä eihän täällä kiltit ja kivat kaverit menesty. Autourheilussahan on aina se, että täytyy olla erittäin voimakas voiton tahto ja itseluottamus ennen kuin tulosta alkaa siellä sitten syntyä. Näin ollen Fernando Alonso ja Lewis Hamiltonin keskinäinen kiistely on varsin ymmärrettävää. Kumpikin kaveri haluaa voittaa. Kuka sitä nyt haluaa antaa tallitoverilleen voiton? Ja niiden myötä sitten syntyy tällaisia ehkä kiusallisiakin tilanteita, yhteen törmäyksiä. Kobayashi jäi tällä kertaa.